Sara joutui lähtemään kotimaastaan ja haki turvapaikkaa Suomesta. Viranomaiset ohjasivat hänet asumaan vastaanottokeskukseen. Sara kuitenkin toivoi tutustuvansa ihmisiin ja oppivansa kieltä nopeammin. Miten kotoutumista voisi edistää? Marian lapset ovat jo muuttaneet pois kotoa ja hänellä on 2 huonetta vajaakäytöllä. Maria on tietoinen ympäröivästä hädästä. Miten hän voisi auttaa? Kotimajoituksen tuki ry tuo yhteen Saran ja Marian kaltaiset ihmiset. Kotimajoituksessa majoittaja tarjoaa turvapaikanhakijalle pidempiaikaisen asuinpaikan omasta kodistaan. Pelisäännöistä sovitaan yhdessä ja yhdistykseltä saa tarvittaessa apua erilaisiin tilanteisiin. Majoituksesta ei makseta vuokraa, mutta majoittuja vastaa jokapäiväisistä menoistaan. Kodinomainen majoittuminen tukee kotoutumista helpottamalla kulttuuriin ja yhteiskuntaan tutustumista. Se on solidaarisuuden osoitus ja tasavertaista yhdessäoloa, josta molemmat hyötyvät. Majoittajana toimimisen lisäksi on muitakin tapoja toimia yhdistyksen vapaaehtoisena. Lue lisää kotimajoitusverkosto.fi